Kohta 3:45 on kello ja meikäläinen sateessa painattaa kohta kengät märkänä. Kyllä ne aika lähellä märkää on. Näin se menee, mutta nyt äkkiä kotiin. Kotiin. No niin, täältä tullaan äkkiä sateesta pois. Täältä tullaan. Nyt sitten kotiin laittaa kunnon kahvit, että pärjäillään. Mitäs muuta? Muuten lauantai on mennyt ihan mukavasti. Ja... Joo, siinä on skuutit siinä, poikineen siinä ja odottaa vaan sateessa käyttäjää. FIFA. Noin se lukee. Semmonen. Nyt se on näytetty taas videolla se. Tämmönen video tällä kertaa. Näin se menee. Sateessa mennään vaan. Pitäisikö tästä laulu kehittää, kuinka mä kuljen sateessa? Niillä 22 sateessa kotimatkalla. Pitäisikö sitä laulu kehittää? Juman kautta, kyllä tästä voi joku köhä tulla, kun meikäläinen painottaa menemään täällä. Aika kylmä on, kun mä painotan menemään täällä. Ja kohta mä rupee... Ei hitto! Se tulee... Ja rupee aivasteneen, kun täällä sataa. Minä täällä sateessa aivasten. Saamari, kun mä täällä sateessa aivastelen. Saamari. Ja laskiko tarkkasilmäiset, montako aivastusta tuli peräkkäin? Oi saatana. Vieläkö mua aivastuttaa niin saatanasti? Oi saatana. Mutta näin, sieltä se tuli. Aivastusrypäs tuli. Näin. Kun kuljetaan sateessa kylmillä. Näin se menee. Saatiinpas tääkin videolle. Meikäläinen aivastelee sateessa. Sateenvarjon alla aivastelen. Ei siitä sen enempää. Oli pahan päivä, mutta ei siitä sen enempää. Vieläkö aivastuttaa? Kyllä. Näihin lauantai sateessa kulkemistunnelmiin täältä tähän. Näin meni lauantai sateessa kulkeminen.